Nonni, viimeinen aamu. Viimeinen aamu täällä suunnalla lähti käyntiin. Kohta varmaan valot syttyvät Laslolle viimeisen kerran halliin. Melkein vuoden päivä, aamupäivä hoitoon taas ohi ja suoritettu. Joo. Kohta varmaan ovet aukeaa. No niin, ovet aukeaa. Jipii. Viimeiset 5 tuntia istumista. Ei täällä mitään tekemistä on. Aamupäivä hoitoon vielä 5 tunniksi. Sit se on bye bye. Varmaan ikuisesti. Elät vain muistoissa.